Hei, tänne on taas uuden Petsi-videon parissa. Tänään videon aiheena on odotukset vs. todellisuus. Kesä! Odotukset, uiminen. Hei tytöt, mennäänkö nyt uimaan, kun on niin kaunis päivä? Joo, ja tossa on toi meidän järvikin. Joo, mennään sinne, ja niin kaunis sääkin. Mutta todellisuudessa sää saattaa olla vähän erilainen. No tytöt, eiks voidaskin mennä uimaan? Tuollahan on hyvä sää. Niin. Joo. Niin joo, mitä sä sanoit siitä uimisesta? Täällä on ehkä pikkusen huono sää uimisesta. No älkää nytte! Kuka halusi oikeesti uida sateessa? Minä pois. Mä voisin kyllä ihan hyvin uida täällä. Tai tunne no, sisälle. Odotukset, jäätelön syönti. Oli loista idea tulla syömään jäätelöä. No niin oli. Mä haluun päärynään. Mä voisin ottaa vadelman. Mä otan suklaan. Nam. Mennä ostaa. Joo. Todellisuus. Ja nois. Jäätelökiska on sitten varmaankin kiinni. Jaahas. Taisi tulla takatalvi. Ja muutenkin toi jätskikiska on kiinni. Ei me oltais saatu jätskiä sieltä. No mut kenen idea oli edes tulla tänne? Ai niin, se oli mun idea. Mut mennään meille kakaulle. Mensa suklaajatskia! Mä nyt. Jää! Älä niin. Kilpaa meille. Noni, kiva! Äiti on lukinut ovet. Hyvää kesää kaikille. Me ei saada suklaakakaua ihan. Ei varmaan. Suklaa! Mut hei, mennäks teille? Okei, tulkaa! Kilpaa me. Meidän pitää vaan mennä tuosta kolosta. Mulla on isona päänuppi. Viikko myöhemmin. Odotukset, juhannus. On toi meidän kokko kyllä hieno. Se onnistui. Todellisuus, juhannus. No, kyllä mä uskon, että toi kokko kelpaa. No joo. Ja tännekin juhannuksella pitää tulla peitot ja kaikki päällä. Ja missä meidän kokko on? No, se on ihan tossa. Tää. Ja että hyvää kesää, tollanen kokko. No kuule, oli tosi kiva viettää teidänkin kanssa juhannusta. Ole hyvä. Kilpaa meille. Miksi nämä portaat on näin isot, kun en mä pääse niihin? No, sori, me ollaan totuttu hyppimään nää tälleen. No joo, kiva. Yritä kavuta ne ylös. Voitteko te auttaa? Jaa, mä osaan kiivetä nää, koska mä oon kissa. Mä osaan kiivetä vaan. Kiitti. Mennään sisään. Moi äiti, me tultiin kotiin. Sori, mut mun pitää nyt lähteä. Okei, moikka. Heippa. Odotukset, loma. Hei äiti, mitä teet? Katsotaan lomaa. Mennäks me lomalle? Joo, voit kutsua pari kaveria mukaan, jos haluat. Yeah. Hei äiti, voiks me mennä tonne? No odotan nyt, me katsotaan lentoja tässä. Eli siis voiks me mennä... No. Sisko. No mä menen sitten ilman lupaa. Et mene! Menen! Arestia! Ei kiitos. Inhoan häntä. Oikeasti. Kuule, mä inhoan sua. Jaa, no, siinä nyt ihmeessä. Okei, hei paiti. Joo, mä... Todellisuus, loma. Äiti, mitä teet? Katsoin vähän lentoa. Menemme lomalle! Ei, sä en nyt jää matkaa, katso parit. Äiti, Äiti, matkustat sä aasin reikään. Mitä aasin reikä sinä tarkoitat? No kun siinä lukee aasi, niin mä ajattelin sitten, että aasin pyllyyn. Se ei oo mikään aasin pylly, idiootti. Onhan. Mistä sä tiedät, kun et osaa lukemaan paremmin? Mä oon jo aasin paljon vanha. Okei, heippa. Odotukset, jalkapallo. Maali! Ei tullut. Todellisuus, jalkapallo. Nyt. Au!